Tähän on päädytty kuluttajien vaatimuksesta. Ympäristöystävällisyydestä on tullut myyntivaltti. Mutta tässä, niin kuin kaikessa muussakin, on mukana aimo annos kaksinaismoraalia. Ympäristöinvestointeja ei tehdä puhtaasti luonnon takia. Myöskään ei voida ottaa asennetta, että Suomi olisi esimerkkivaltio, joka olisi reippaasti ylitse muiden. Mehän tehdään globaalista kauppaa. Esimerkiksi Jämsäkoski pystyneiden tulosyksikkö vie tuotannostaan noin 94% ympäri maailmaa. Silloin meidän pitää huoli siitä suomalaisena, että meillä on kilpailuedellytys kunnossa. Meillä pitää olla jatkuvasti mahdollisuus viedä. Eli viime aikoina esiin herännyt kysymys, pitäisikö Suomesta tehdä esimerkkivaltio ympäristöhoidon suhteen, niin tämähän on aika vaarallinen trendi, koska silloin ei ajatella kauppapolitiikkaa loppuun asti. Eikö ympäristöpolitiikka ole osa kauppapolitiikkaa tänä päivänä? On toki osa kauppapolitiikkaa, mutta niin kuin todettu, jos sillä lisäkauppaa ei saada, niin silloin se ei ole. Eli jos kustannukset per tonni nousevat huomattavasti ylitse keskimääräisen tason, niin silloin se ei enää ole sanotaan järkevää talouspolitiikkaa. Parhaimmillaan Päijänteellä kalasti satoja ammattikalastajia. Nyt näillä vesillä liikkuu vain kymmenkunta ammatikseen kalastavaa. Itse he ovat sitä mieltä, että ammattikalastajien tarpeet on unohdettu. Silloin kun vielä Jämsänkoskella lipeitä keitettiin ja näin, niin eihän silloin, mä muistan pikkupoikana, kala elänyt päivää verkossa. Pystyykö täällä kalastamaan ollenkaan silloin 60-70-luvuilla? Tuo lähialue Tiidinselkälehdessä, eli on aivan totaalisesti saastuneita. Kyllä mä muistan, kun kierrettiin autollakin kalakauppalla iltasella, niin kyllä sitä sai selittää aina, että mistä on pyydetty. Ja väliin kartastakin näyttää, että sai myytyä. Tuossa Rasvalan lahdella samanlainen rysä, niin mä lähden kokeen sitä nyt sitten. Joo, me tullaan perässä. Tulkaa perässä, joo. No niin, nyt te olette vapaalla vesillä. Joo. Päijännehän on siinäkin mielessä aika tärkeä vesistö, että pääkaupunkiseudun asukkaat ottaa sieltä juomavetensä. Mikä sen tila on tällä hetkellä? Päijänteen tila on nyt varsin hyvä. Esimerkiksi tästä Keski-Päijänteeltä aina Lahteen asti Päijänteen veden laatu on erinomainen. Ja sitten täältä Jyväskylään se luokitellaan hyväksi. Aiemmin 70-luvun lopussa Päijänteen veden laatu nimenomaan tässä meidän tehtaiden ja Kaikulan tehtaiden edustalla oli kovinkin huono, samoin kuin Jyväskylän seudulla. Mutta nämä huonot ja välttävät vesialueet ovat nyt sitten poistuneet ja tämä on näkynyt kalakannassa ja tietysti veden laadussa. Kaikkien kalojen elämä on siellä mahdollista. Ei se ole kuin osatotuus, koska ne paperitehtaiden jätevedet, joita on laskettu vuosikymmenet, niin ne kuormittaa edelleen järveä. Et se rehevöityminen, mitä siitä on ollut seurauksena, siitä on ollut taas seurauksena runsas särki- ja ahvenkanto. Se sisäisesti kuormittaa tätä järveä, että se on iso ongelma tänä päivänä. Tämä olisi hieno järvi, Päijänne, jos sitä hoidettaisiin kalataloudellisesti oikein. Ja veden laatukin nyt jo riittäisi siihen. Kyllä. Se jollain lailla keljuttaa lukee lehdestä virkamiesten lausuntoja, jossa todetaan, että kaikki on hyvin järvessä, jossa kalakannan rakenne on raskaasti vinoutunut. Eli kalasto ei ole vielä palautunut ennalleen? Ei ole palautunut, että se on ihan puppupuhetta solmijoukolta, jos ne selittää, että se on
sellainen järvi, että siellä lohet vaan hyppii useamman kilon lohia. Että Päijänettä hoidetaan niinku väärin, että sitä tänä päivänä panostetaan siihen virkityskalastukseen liikaa. Että siinä ei katsota sitä että alettaisiin tämä istutustoiminta tuolta ravintoketjun alkupäästä ja sitten jos istutettaisiin petokaloja, pitäisi olla pelkkää haukea suurin osa siitä, että se söisi sitten pois sitä särvikkiä. 3 kalalajia, mitä tänne tarvitsisi istuttaa, niin on siika, kuha, hauki. Siinä järjestyksessä. Suomessa ei kalastusta pidetä ammattina.